sitten, että tulee ai 10 aamulla meille. Niin ei, en tiedä. Kysytään. Jostain tosta, se näkyy jo tuolla. Tossa näkyy jo. Joo, tossa näkyy jo se järvenä. Sille, että siitä on puolesta varoista. Tulomatka helpompi kuin puita, mutta... Ei. Se Heikki näkyy tossa, Heikki. Se kato näkyy se järvenä tossa, siinä on tie pusikko. Siellä on Hyvönen aloittamassa avovesikautta. Team Tarppi lähti ottaa muistelemaan.
tuota pilvistä. Tehtiinkö se toista? Tehtiin. Ei. Minusta kyllä rajun varaa. Niin, minä kyllä sen yhden tein jo selväksi. Kiitokset parhaimmillaan. Jättäisin matkalla. Tämä on ihan perusjuttu.